Vuoksi on ollut honestly aivan ihana paikka opiskella. Opettajat on tosi mukavia, luokka on tosi mukava, kaikki opiskelijat on ollut tosi kilttejä. Ja tää on siis tosi hyvin suunniteltu koulu. Mun aikaisempi tieto- ja viestintätekniikan perustutkinto oli tosi basic level scratching the surface opiskelua, että kaikista aiheista opetettiin aivan pienesti, mutta ei menty hirveän syvällisesti. Mutta täällä Vuoksilla mä saan tosi hyvän ja syvällisen opetuksen ja justiinsa tätä pelialaa ja peliohjelmointia. Että musta tuntuu, että mä saan nämä tarvittavat taidot työelämään sen sijaan, että mä saan perustaidot, että mä pystyisin opiskelemaan sitten itsekseni kaikki lopput jälkeenpäin, että mä pääsisin itse töihin. Olen Pietarista ja olen asunut Suomessa jo 1 vuosi. No, minä pidän piirtämisestä ja teknologiasta. Tuolloin tuntui siltä, että vain tekninen koulutus voi muuttaa tylsäksi ja sitten pelikehittäjä vaikutti hienolta kompromissilta. Mä oon ollut viimeiset 5 vuotta elintarvikealalla tehdastyössä ja pelialalle vaihto oli oikeastaan semmoinen lapsuuden haave, mitä mä halusin lähteä toteuttaa. Ja mä olin aika kyllästynyt töihin ja minusta tuntui, että on sopiva aika vaihtaa alaa. Odotuksia ei ollut ja koko haku oli hetken mielijohteesta, että mä en tutkinut Vuoksista mitään tai Kauhajoesta, että mä vaan hain tänne ja ilmestyin paikalle, että mä en tehnyt minkäännäköistä taustatyötä, mutta mä olin tosi positiivisesti yllättynyt tästä koulusta ja opettajista ja opetuksen laadusta. Jonkin verran, ei hirveästi, lähinnä omaksi iloksi ja harrastuksena on jotain pientä tullut tehtyä, lähinnä kun on pelannut paljon, niin sitten on alkanut kiinnostamaan, että no miten näitä tehdään. Yleisesti yleisellä tasolla positiivinen. Normaalin arjen muuttuvat tilanteet, mitä tulee yhtäkkiä, on tosi hyvin huomioitu. Vaikka ollaan pääsääntöisesti ensisijaisesti lähiopetuksessa, niin on saanut joustavasti tehdä etäopiskelua. Opiskeluissa eteneminen ylipäätään on niin kuin näin aikuisen näkökulmasta erittäin joustavaa. Kaikkien kurssien materiaalit on hyvin alkuvaiheesta asti kaikki saatavilla. Pystyy etenemään omaan tahtiin. Jos tulee väli, että ei pysty niin paljon tekemään, voi himmata. Ja siinä vaiheessa, kun tulee se, että nyt mä pystyn, niin mä saan edetä niin paljon, kuinka paljon mä haluan, jaksan ja pystyn tehdä. Kyllä ja ei. Siis täällä on täällä huomattavasti enemmän pelaamista kuin missään muualla alalla ja täällä pidetään laneja ja tapahtumia, mutta itse niin kuin koulussa opiskellaan aivan normaalisti. Että ei tunnilla ei pidetä mitään pelifestoja, mutta koulun ulkopuolella löytyy paljon tekemistä, mitä pystyy. Mä oon mun koko elämän ollut tosi miesvalloitteisilla harrastuksilla ja aloilla, niin mä en itse huomaa sitä aivan niin valtavasti, mutta vaikka sen näkee oppilaiden määrissä, sitä ei näy oikeastaan koulussa laisinkaan. Ala on aikaisemmin ollut erittäin miesvaltainen. Se on hyvin vähän, mitä on naisia ollut töissä, mutta viime vuosina naisten määrä on kasvanut räjähdysmäisesti. Että sitä ei näy diskriminaatiossa tai siinä, että miehiä huomioitaisiin enemmän kuin naisia. Ja ylipäätään tämä on ollut ainakin mun mielestä tosi tasavertainen koulu. Joo, minä kun tutkin Vuoksista, löysin YouTubesta video pelialasta, jossa naurettiin, mitä opiskelijat olivat tehneet tässä. Myös epäilinkin, onko se liian vaikea minulle. Odotin paljon täysin tautumattomia asioita minulle ja olin innoissaan. Pystyy. Mä oon viikonlopputöissä paarimikkona ja sitten viikolla mä oon täällä koulussa. Että aivan hyvin pystyy, jos energiaa riittää. Mä oon mukana väyläopinnoissa, eli mä teen
ammattikorkeakouluopintoja ammattikouluopintojen ohella. Ja keväällä mä haen sitten Tampereen ja Seinäjoen ammattikorkeakouluihin. Katsotaan kumpaan pääsee. Väyläopinnot on Seinäjoella, että sinne nyt ainakin pääsee, mutta Tampere on mun tietojen mukaan erikoistunut pelialaan, niin se olisi niin se mun ykkösvaihtoehto. Haluaisin mennä ammattikorkeakouluun vai yliopistoon tietotekniikan opiskelemiseen. Haluaisin jatkaa polkuni tekniikan alalla.